Oskar oli Permannon kolmas, Markku voitti renkat ylivoimaisesti, Juho oli hevosen ykkönen. Mut se ei lähennä sitä. Ei, kun sitä ei ole ihan jatkuu. Mä näen voiten juhla. Niin. Mulla neljä. Siis mä olin viidesti, mä olin viimeisten meissä. Mä olin kartanolla siellä, mä olin finaalissa. Katsotaan, miten sitten käy kolmannen.